Kyllä voit hakkee muu torni. Onpa hieno sormi. Painu vittu. Ja kyllä voit hakkee muualta. No voi nyt hyvää tähän. Ei kai sinun nyt siihen voi tarvinnut kuusta. Haista passi. Haista vittu. Haista passi. Joo. Meitä itses mäskee saatana. Tulkaa katsomaan meitä saatana. Painu vittu. Haista poika itse. Painu helvetti. Joo, ja voidaan väliin. Painu vittu. Haista vittu. Saatana helvetti ihan toi. Voi hyvää tähän poikko. No, ei jaksa kattoo sun naamaa.